No mun pitää ottaa, mistä me painaa? No meistä otetaan vaan. Mistä painaa? No painaa. Aina jostain ihan mistä vaan. Mistä me painaa? Painaa. Anna mennä. Mä en tiedä, mistä me painaa. Ei mulla ole tommoista puhelinta. No on älypuhelin hei. Siinä on älyä hei. Ei siinä on. Mistä me painaa? Nosta vähän ylemmäs, meiltä tulee naama. No niin, sano sit milloin pitää hymyillä. Nyt sä otit jo. Ani. Otetaan vielä toinen. No, mä otan. Ota Marika mukaan ja. No, tule. Tää on vielä joku kolmas. Joo, vielä joku kolmas. Ihan tota, puikku. Jee. Nyt pitää olla. Hyvä. Tarko vain, tuunko mä puhaltelemaan Tören torveen? Tule vaan, mä saatsin tästä. Liian pienet pois sieltä.